mielipide. Ihan hauska. Tervetuloa uuden videon pariin. Tuossa alussa näkyykin pieni pätkä tuosta meidän suihkumoottori-potkukelkasta. Me käytiin sillä viime viikonloppuna Keuruulla potkukelkkailu MM-kisoissa vetämässä tommonen pieni näytösluonteinen ajo. Saatiin siis Eslalta ja potkukelkkailu MM-kisajärjestäjältä kutsu tulla ton meidän suihkarikelkan kanssa. Ja totta kai me lähdettiin sitten reissun päälle, kun kerran kutsu kävi. Hirveästi ei tuolta reissun päältä keretty oikein kuvata, tai keretty ei ehkä muistettu, joten saatte nyt tyytyä tähän voice-overiin. Jonkun verran saatiin kuitenkin videomateriaalia ulkopuolisten kuvaamana, ja sitten meillä oli tietenkin tuo Insta360 tuossa kelkassa kyytillä. Katsotaanpa ensin, että miltä se näytti se veto siellä, ja katsotaan sitten, mitä me keksittiin, kun me sieltä päästiin kotiin. Ja näin mentiin kohti Keurustelän Sineä, mutta onneksi kuitenkin vielä pysähtyy ennen vastarantaa. Hyvä näin. Ja niin kuin varmaan huomasitte, niin ihan hirveeseen vauhtiin ei tuolla 100 metriä suoralla kerinyt kiihtyä. Loppupäässä oli ehkä semmoinen 30-40 kilometriä tunnissa vauhtia, ennen kuin piti sitten ruveta jo jarruttamaan. Tultiin tänne järven jäälle. Ja tarkoituksena olisi nyt ottaa meidän potkukelkalla vähän vauhtiajoja. Tehtiin tähän tämmönen, mitähän nämä ois, noin 300 metriä suora. Traktorilla linkoamalla. Jäätä on joku 60 senttiä tässä järvellä, niin hyvin kesti traktorilla lingote. Tuolta ajoja. Keli on ainakin kohillaan ja makkaranuotiokin on sillä meillä tulolla. Pakkaskeli ongelmana on aina vähän se, että tuo nestekaasu tuohon höyrystyä, niin lämmitellään vähän tuolla nuotiolla tuota pullua. Näyttää olevan pakkasen puolella tuo pullo. Siinäpä se lämpiää pikkuhiljaa. Sais vaan tulla se meidän high ace mies. Joo, kumotanko? Oota mä. Helpottaisiko aukaisis pullo? Hyvä laite. No mielipide. Ihan hauska. On se kampe. Sitten välissä vaihdettiin vähän kuljettajia, että pääsi muutkin kokeilemaan tätä laitetta. Onhan se mukava laite ajella. Ohjaus ja jarrut toki puuttuu, mutta hauskaa se oli.
Ja jostakin syystä piti tietenkin vielä vetää se yksi viimeinen veto. Ja tässäpä teille sitten lopputulos tästä vedosta. Ajan paskana. On paha syy ruveta tekemään uusi pulkka. Aivan paskana. On meillä käynnistyskalusta kuitenkin, ei enää. Joo, paluu suunnittelupöydän pariin. Tarvittaanko me Matias jarrut tähän vehkeessä? Joo, ja ohjaus tarvitaan. No niin, elikkä kaksi asiaa. Jarrut ja ohjaus ja tätähän me ei enää välttämättä voida käyttää, että sille tuli nyt valitettavasti tuommoinen loppu. Mutta jos vielä vähän kehitetään tätä eteenpäin, niin jarrut ja ohjaus, niin joo. Joo, otappa sillä ihan. No niin, tässä Niilo 22 alussa. Joo, tässä on meidän tämä potkukelekan sähkösysteemit.